Terve, terve, terve. Tässä on taas Korreli. Vähän aikaa sitten tuli juuri video. Ja vähän aikaa sitten juuri tuli myös uusi Agusam MB. Raskasta joulua. Jouluksi kotiin, jossa oli mukana kirmavaahto, jemuli sekä hamara tyyppi. Muistakaa katsoa siis sekin video. Elikkäs, videon aiheena siis on uusi Clash Glacier Warlord. En tähän videoon ota ollenkaan aiheeksi vettinkiä, vaan annan, tai oikeastaan, tai sanotaan näin, että annan Jepulitsin hoitaa sen osuuden, eli Darkness King IV. Hän teki siis videon tästä aiheesta jo, tuosta äskeisestä mainitusta aiheesta, eli vettingistä, Artixin ja, mikä hänen nimensä tulikaan, Trinin häistä, ja minä en siihen asiaan sitten kajoa ollenkaan tässä videossa. Tosin itse nyt näitä kaikki tehtävät olen melkein suorittanut jo paitsi ne kolme viimeistä, tai siis ne bonustehtävät. Kaikki muut olen tehnyt, kaikki nämä tarinan tehtävät, paitsi bonustehtävät. No niin, siis ihan ensimmäisenä pyöritän wheelia tässä. Noin, pyöritetään ja katsotaan miten sieltä tulee. Todennäköisesti ei tule mitään järkevää taaskaan. Se pyörii ja pyörii ja sieltä ei varmaan tule mitään muuta kuin tuo pullo. Ei, sieltä tulee miekka. Ei se miekka ole. Frozen Fire Spear. Ja se on siis tämän näköinen kalu. Siinä ei mikään ruma. Frozen Fire. Miksi se on Frozen Fire? En tiedä, en ota selvää siitä nyt. Laita sen pankkiin, niin kuin kaikki muutkin tavarat. Yleensäkin. Dodi. Noin. Ja tuota. Todellakin videon aiheena siis on Glacier Warlord, kuten mainitsinkin jo. Mä en tiedä, että tätä pystyy itse muokkaamaan tätä summaa. Hieno tietää. Jos mä laitan sen 20. Hieno. Ensimmäistä kertaa muuten sain tämän selville, että tätä voi itse muokata. Mä en ole tätä tiennyt meinaan ennen. Mitä ihmettä. Tätäkin voi muokata. Tää on jo bugittamista. Tämä on jo suuremman luokan bugi, voi muuten sitten sanoa, että tätä pystyy muokkaamaan tätä numeroa. Ei jumma. No se siitä sitten. No ne meni sinne. Joo. Mennään sitten tähän glassiin itseessään. Petit piilo. Eli mitä tässä videossa aion tehdä? No, menen sooloamaan. Kapteen Beardin, vai mikä se olikaan, 0000 Beardin. En hänen nimensä tiedä sitten, mutta olkoon sellainen. Mutta ennen tietysti sooloa, mistä minä aion kertoa tästä itse klassista vähän. Menen tänne ylös kertomaan. Doin. Hienot näköalat ja kaikki. Elikkä, mitkä enhancementsit tälle kannattaisi ottaa? Netistä olen saanut vihjeitä, ja omaa järkeni käyttäen olen laittanut Fighter enhancementsit jokaiseen esineeseen, kuten näette. Tuosta punaista näkee ja tuosta näkee. Level 55 enhancementsit. Miekassa tosin on 50, koska se on Ave enhancementsit. Tämä on siis Health Vamp, eli saa healthia. Kun hakkaa vihollista, se on hyödyllinen tällä klassilla. Damage range 0-426. Tämä siis on, joo. En ottanut sen takia tätä Ungodly Reverse of Nulukattia, koska se ei sovi tälle käteen. Ja tämä on Color Custom, ja minun mielestäni tämä sopii tälle täydellisesti. Vaikka onkin aika yksityiskohtainen esine verrattuna tähän armoriin, joka on myös yksityiskohtainen, mutta joo, se siitä. Tämä on vähän enemmän kolmiulotteismainen tämä miekka kuin itse armori. Setti. Ja sitten statseihin itsessään. Kuten näette, minulla on siis Attack Power 538 ja tätä isompaa nyt en saa, koska Fighteri on. Ja sitten Strength on 114 plus 146, aika iso siis. Luck ehkä 25 ja Endurance 127 plus 149. Ja näkee Healthista ja 2809. Tämä on siis rank 10 jo ja tämä saa manaa siitä kun vihollinen hyökkää sinuun. Iskee sinua ja siitä, kun sinä teet vihollisen damagea.
Ja sitten DPS 113 ja minun autoattakkini on 0 191. Eli tällä hetkellä pelin isoin, voisin sanoa. Tätä suurempaa ei taida olla pelin suurin, mitä voi olla. Miinuksena tietysti on se, että tässä on hitaampi autoatakki, 3,25 sekuntia, mutta se ei haittaa, koska tämä on hyvä klassi, luottakaa minun rank 10. Ja sitten itse skilleihin. Ensimmäinen skilli. Strike your opponent light damage. Eli tämä siis tekee light damagea, eli vähäistä damagea, ja voi antaa pelaajalle Frozen Heartin, joka stakkaa 5 asti, ja sitä tarvitaan. Jokainen stakki myös nostaa sinun crit chanceasi ja heistiä ja damage takene. Eli otat enemmän damagea, sitä enemmän sinulla on stakkeja. Se on miinusta myös. Mutta uskokaa täällä, että crit chance ja haste ovat todella tärkeitä, kun olet rank 10 viimeistään siinä vaiheessa. Näette se sitten. Toinen skilli, jota en itse käytä ollenkaan bossuolaamisessa, enkä suosittele teillekään, ehkä PvP:ssä tai hätätilanteissa. Se siis kuluttaa eniten manaa tässä klassissa, kuten näette, 12. 22, 20 ja tässä on sitten 38. Se stunnaa vihollisen 4 sekunniksi, mutta myös huonontaa vihollisen heistiä 15 sekunniksi. Se heistin huonontamiseen vaikuttaa Frozen Heartsit, ja Frozen Heartsit tuhoutuvat, kun käytät tätä. Tämä skilli sitten tekee myös light damagea ja tekee vihollisen heikommaksi fyysistä damagea vastaan 20 sekunnin ajaksi. Todella hyödyllinen skilli. Ja stakkaa Frozen... tähän heikontamiseen vaikuttaa siis tämä Frozen Heartsien määrä. Ja 5 on 5, suosittelen. Ja sitten ne tuhoutuu ne Frozen Heartsit, kun käytät tätä. Sitten passiiviset ovat fyysinen fyysistä damagea, mitä otat, niin sitä... siitä vähennetään 30%, eli sinä otat vähemmän damagea. Ja tuossa taas sitten toinen on strengthi, kasvaa 30% ja luck laskee 30%. Ja sitten Warcry, tämä antaa healthia sinulle ja kaverille, maksimissaan 6 kaverille, jos Frozen Heart ei ole päällä. Tai jos sinulla ei ole yhtään Frozen Heartsia, mutta jos sinulla on Frozen Heart, niin tekee pelkästään, antaa sulle pelkästään healthia, plus tekee suhun sitten overtiming, eli hotin. Mutta tämä ei siis tuhoa Frozen Heartsia ollenkaan, eli hyvä skilli. No niin, ja sitten mennään, kun selitin jo näistä skilleistä, niin selitän vielä rank 10 skillin, eli mikä se on. Rank 10 skilli siis on hyödyllinen, se on nimeltä Cool Crusher, ja se tekee massiivista damagea, ja se aktivoituu todella usein, ja se on todella hyödyllinen. Ja sen näette tuossa tappelun aikana, jos seuraatte tarkkaan, ja sitä ei oikeastaan voi olla huomaamatta, niin tuossa välillä tulee munukkeli viereen, siinä lukee Cool Crusher, ja sitten siihen tulee Cool Crusher Fates. Ja tappelutyyli, miten minä tapaan tämän sitten, eli kombo, voisinko sanoa. Ensinnäkin käytän ensiksi alussa 5 kertaa tätä, jonka jälkeen käytän tätä. Syynä se on se, että tämä tuhoaa noin Frozen Heartsit, joten tämä täytyy käyttää ensiksi. Tämän jälkeen käytän sitten tätä, ja sen jälkeen käytän näitä 5 kertaa, ja sitten odotan, kunnes Frostbite, eli tämä, katoaa, niin käytän uudestaan tätä, ja sitten taas tätä, ja sitten 5 kertaa tätä, ja tätä, ja tätä, 5 kertaa tätä, ja tällä samaa rataa. Eli 5 kertaa tätä, sitten tätä, sitten tätä. Ja sitten kun Frozen ja sitten taas tätä, ja 5 kertaa sitten kun Frozen Heart Frostbite katoaa, eli tämä vaikutus lakkaa, sitten käytetään taas tätä ja tätä. Ja minä sen teen. Ja mennään sitten itse sooloamiseen. Pitäisi olla ihan helppunakki. Mutta jos sinulta loppuu manat sattumalta, niin odota, että hakkaat tätä vihollista vaikka sen aikaa, että sulle tulee puoleen väliin manaa, eli 50 vähän sen yli, niin sitten alat taas käyttämään tätä, jos sulta on mana loppu. No niin, aletaan vaan sooloamaan sitten. Meillä pojuustu, olen tämän monta kertaa soolonut kuolematta, ja katsokaa ja ihastelkaa omasta mielestäni tämän vuoden paras klassi. On nimeltään Glacier Warlord. Muistakaa, että tämä Frozen Heart voi feilata, jos et osu vihollisen. 3 kertaa Frozen Heart tullut jo, 4 kertaa. No
No niin. Minun tällä hetkellä maksimidamage tällä on 4900. Kuten näitte, Skullcrusher teki 2800 damagea. 4300. Meniköhän Frostbite jo? Ei, nyt se katos. Nyt katos Frostbite, nyt käytetään uudestaan. Uskokaa te älkää. Erittäin hyvä klassi. Nyt alkaa mana loppua, nyt täytyy himmata. 4500. 1900. 1400. 4800. Frostbite katosi. Ja miksi en suosittele lakkia? Lak, niin sen takia, koska tarvitset sitä fyysistä damagea tällä klassilla. Kuten huomaatte, en ole lähelläkään kuollut. Sopii hyvin tämmöisten heikkojen bossien tappamiseen. Sekä farmaamiseen. Luottakaa minuun. Kun farmaat tällä klassilla, niin et me juurikaan menetä manaa. Kun farmaat tällä klassilla, suosittelen käyttämään ihan vain tätä ja autoatakkia, niin se on sit siinä. No niin, soolottu. Se oli se siinä. Siinä näette, kuinka hyvä tämä on, ja tämä on hyvä, ainakin jos olet 55 levelinen. Suosittelen siis enhancementseiksi Full Fighteria, ja miekka saisi olla sitten tuo Health Vamp Health. Sitten vähän hakataan näitä tässä. Näytä vähän tätä itse farmoisessakin. Sopii farmaamiseen. Ilman tätä Frostbitea, niin minun maksimi damageni on 3000. Mutta sen kanssa 4900. Kannattaa pitää Frozen Heartsia yllä, kun farmaa. Siihen tuli 3000, näitte se. Ja mahdollisimman Unstable Weaponi, niin kuin mulla nyt on. Tähän klassiin todellakin sopii Unstable Weaponi. Siitä ei ole mitään haittaa. Healthia voi välillä ottaa. Tietysti. Tämän klassin hienouden huomaa oikeastaan vasta siinä vaiheessa, kun saat rank 10 ja pystyt käyttämään Skullcrusheria. Siinä kohtaa on pakko todeta, että kylläpä on hyvä klassi. Menee PvP:ssäkin ihan. En tiedä, ja kyllä tää PvP:ssäkin muuten menee ihan jotenkin, koska tässä on Stun. Stunhan on hyvä PvP:ssä aina, niin kyllä tää menee Bloodroot Brawlissäkin vielä jotenkin. Koska tää kuitenkin voi healaa kavereita ainakin vähän. Joo. Eiköhän tää video ollut sitten tässä. Joo. Tämä video oli tässä. Kiitos katsomisesta. Korrella kiittää ja kuittaa. Seuraavasta videosta en tiedä, mitä sinne tapahtuu. Mutta sille ei ole merkitystä. Tämä on aika tärkeä video, joten kiitos kun katsoitte ja hankkikaa tämä klassi. Voi mennä rareksi, ei välttämättä, mutta voi. Kiitos ja hei hei.